Noniin, moi. Elikkä tänään on ensimmäinen haastevideo. Koppehan oli siinä alkunäytössä aika väsynyt. Niin se lähti nyt vetämään. Elikkä mä itse sitten muistan Harry Potter Every Flower Beans. Elikkä joka maun papuja. Tai siis ihan niin jo. Joku Bertie Bot, sitä mä en tiedä mitä se meinaa suomaksi, mutta joo. Mä otan ehkä 3-4 tällaista pahanmakusta. Esim. Muta tai oksennus tai black pepper tai saippua, joku sellainen. Ja sitten kun mä sen tehyn, niin mä otan yhden sellaisen jonkun hyvän makuisen. Esim. Watermelon, eli vesimeloni tai omena tai cherry tai joku tällainen. Joo. Seuraavaksi mä voisin mä nyt levitän nää kaikki. Elikkä siinä. Ja itse asiassa mä otan tää boksia, mä katon mikä on mikä. Elikkä täällä on ainakin 2 blueberry. Tässä on black pepper. Mä itse asiassa otan sen, elikkä tällainen. Ja tossa näkyy, ei toi sininen vaan toi toinen. Siinä lukee black pepper, näyttääks te? Ja taitaa nyt maistuu. Hyi vittu. Mä en oikein syödä kokonaan. Ei, noi kaikki pitäisi saada syötyä kokonaan. Ja se ei aikaa. Hyi vittu. Okei, jalostu. Sitten täällä on earwax, eli sama mitä Uuttis veti tässä yhdessä videossa Silliksen kanssa. Sausage, rotten egg, mädäntynyt muna. Siis kananmuna. Badu. Okei, joo. Mä katson jos mä löydän. Rotten egg. Se näyttää. Onks tää rotten egg? Musta tuntuu, että tää on yksi rotten egg. Mikä toi yksi hetki? Joo, täällä on rotten egg. Elikkä musta tuntuu, että se on. Se taitaa olla tämä. Tai sitten se on toi banana. Ainakin tää on lemon. What up, komppe? Se ei ollut oksennus minun versio. Okei, no. Voimattu oksennus. Okei, no komppe, näin. Mitä tää nyt jonkun aloitan? Mä otan se burgeri. Okei, heti. Komppe halus tulla näemmä videoon tai ainakin ääninauhaksi tai jotain. Hei, mä löysin. Mä otan saippua. Sitten. Ota se. Mä otin äsken black Pepperritspa. hyi vittu se oli. Tässä on souppi, eli tossa alhaalla näkyy tosi. Kaikki täällä on vielä joku. Okei, hei, se on toi fute. Elikkä tossa on souppi. Toi oikealla oleva, ei vaan hetki, vasemmalla oleva sininen. Ihan tossa alhaalla, näettekö? Siinä lukee puolella sininen. Ja tässä se on. Let's eat. Aina kun se laittaa suuhun, nää kaikki on saman makuisia. Mut sit kun sä alat niinkun tekee nää. Tässä on burger. Itse alkaa olla. Okei. No, komppe pongas mulle burgerin, eli oksennuksen. Mä otan sen sitten. Se oksennus. Voimattu oksennus.
Mikä? Vomit. Okei. Se on, tai siis vomit on niinku ylö. Se on joku muu se burgeri, mut se on paha. Se on niin paha. Tää saippua aika paljon. Done. Elikkä tää on joku burger, josta mä en tiedä. Se näkyy tuolla ylhäällä. Onks sulla roskista? Ei, mutta en mä. I don't need it. No. Elikkä Vittu kyllä tarvit. tuo ainakin ite oksensi siitä. Ja let's do it. Ei vielä paha. Mun nekkä tätä. Mitä tää makuu vois sanoa kuvailla? Eikö se semmoista pahaa? Ei tää maistu melkein minulta. Tää! Mm. Tai mä en tiedä oliko se, että mä olin sun aikaisemmin niin pahoin, mut siis... Joo. Koska mä en siis... Hyi. Mä en hirveän aikaa. No, nelostu. Mitä vittua? Hei, tuolla on kans joku jumissa. Täällä on 2 jumissa. Näettekö te? Se on musta, se on eikö se on watermelon se yksi. Mä löysin dirtin. Hyi vittu elota. Mä otan dirtin. Jumala. Ja sitten mä löysin sousakin. Eli dirtti. Onks tää mun 4? Oh, no mä taidan ottaa vielä 5, mä haluan maistaa. Vomittio, elikkä oksennusta. Sua oksennat. Noniin, elikkä dirtti. Jos te tätä usko tai luulette, että minä huijaan, niin tossa näkyy dirtti. Tuossa. Näettekö? Dirt eli muta. Let's eat. Niin kuin Chica sanoo. Five Nights at Freddyssä. Ei paha. Onko mä syönyt 3? Maistuu ihan maalta. Hei vittu. Mä oon syönyt Booger, Black Pepper Dirt ja Soap. Eli tää oli 4. Mut, koska mä oon kova, no en mä oo kova, mä oon nössö. Mut koska mä oon nössö, mä syön ainakin ehkä 6. Mä otan ton earwaxin. Eli sama mitä Ulttis veti siinä edessä videossa Killiksen kaa. Jos ette oo kattonut Ulttista, menkää heti kattoo, se on mahtavaa. Ja sitten toi Earthworm. Ja Voomit. Ehkä Voomit. Noniin. Elikkä Earthworm, jos mä löytäisin sen, se olisi kyllä ihan kiva asia. No, tässähän se. Mä haluan, että siinä näkyy ne pisteet. No. Ja tossa näkyy, missä tossa sitten se 3. Tossa on toi tummanpunainen. Syödään siis maanmatonen. Hyi vittu. Tää on pahin mitä mä oon vetänyt. Mun ois pitänyt ottaa se 4. Hyi vittu. Muilta mä epäonnistun. Mä en halua. Hyvä. Äkki. Okei, nyt lähtee. Hyi vittu. Hyi vittu. Hyi vittu. Älkää ikinä maistako maanmatosta. Se on vitun paha. Niinku kaikki ehkä osas päätellä se jo. Mut joo. Earwax. Let's
siitä. Ei vittu. Oliko se muuta? Se on Airbaksi. Ai. Tossa. Joo, joo. Okei, mä nialasen. Siis mä nialasen. Jos kuulosti, että mä sanoin, mä en nialase. Mä. Okei, nyt mä luultiks. Mut kyllä mä aion syödä. Okei, minun ehtiä. No, nialastu. Joo, musta tuntuu, että meillä on viimeinen jäljellä, tai toiseksi viimeinen ennen kunnon loppua. Ja se on vomit, eli oksennus. Ja tiedättekö mitä? Mä löysin niitä 3kin. Eikä tässä on 3 vomittia, mut tiedättekö mitä? Tiedättekö, että me on laittaa näitä 2 ihan. Ja vomit näkyy tossa ihan alhaalla. Toi tossa. Mut mä laitan näitä 2 oikeesti. Musta tuntuu, että mä en tuu onnistuu. Tää on ehkä tyhmä, että mä laitan näitä 2, koska mä epäonnistun. Mä olisin muuten ehkä päässytkin, mut fine. Mä lähdän. Tuntuu, että multa lentää oikeesti laatta milloin tahansa. Hei! Okei, mä en niele yhtä. Mä en koske kielellä mihinkään. Mun mahas tuntuu jo. Kohta tää lentää laatta. Syö oksennus, voit oksentaa. Joo. Kyllä tästä. Noin. Nielastu. Jos ette usko, niin katsokaa. Okei, mä viitin näyttää, koska se voisi olla vähän alla. Mutta koska minä tein tämän, niin mä otan viimeisen, joka on cherry, joka on tässä. Tää oli kusetusta. Tää maistuu taikinalla. Tää vaan tulista. Mitä vitu sherry ollut? Wait a minute. Musta tuntuu, että mä en ottanut sherry. Musta tuntuu, että mä otin cinnamonin. Ja cinnamon on kaneli. Okei, no niin. Nyt mä otan sitten lemonin. Ja lemoni jo. Tää on oltava lemon. Maistetaan. Koska mä näin sen tästä takaa, että sekin olisi se lemoni. Jep, joten. Joo. Mä toivon, että tää maistuu lemonille. Joo, tää on lemoni. Hyvä. Mut tää oli ensimmäinen haastevideo. Eikä
ollut viimeinen haastevideokaan. Aloitan näin lopput jellybeanit tänne. Ja mun pikkuvelihän oksensi tosiaan toi. Mikä tää on? Toi komppe, kun se söi tätä. Ja minä siis mä näin kun se jos yhdessä vaiheessa maistaa ja siltiläinen salaatta, mutta minulta ei. Tää oli Harry Potter ja Every Flavor Beans. Ennen kuin jos te kysytte kommenteista mistä noit saa, mä en ihan tiedä Suomesta mistä niitä saa, koska syyt. Minä olen siis Jenkeissä tällä hetkellä, eli USA:ssa. Olen Georgiassa, en ole Suomessa. Löysin näitä kun menin tänään Six Flagiin, eli yhteen huvipuistoon sellainen kuin Six Flags Over Georgia, eli mä oon Atalantassa tosiaan kanssa. Ja itse asiassa mä oon nyt tässä hotellissa. Elikkä tää on niinku, siis tää ei oo se koko hotellihuone. Tää on niinku vaan tällainen yksi huone tässä niinku koko tässä hotellihuoneessa. Siis tää on niinku makuhuone, tuolla on sitten niinku olohuone. Mä näytän itse asiassa teille millaista ulkona näyttää. Nyt on aika pimeet, joo ei sieltä näy mitään. Tossa näkyy mun hieno läppis, ei voi hienoksi sanoa. No se ihan ok läppis, mut joo. Mä oon ehkä selittänyt ihan liikaa. No siis Six Flags Over Georgian Jelly Beans kaupoista. Jelly Belly siis. Mikä Jelly Beans? Hyi vittu miten oksettava olo. Se on oksennus, voit oksentaa. Elikkä siis anteeksi. Pakko mennä ottaa jotain, että mä saan maun pois. Nähdään sitten tulevissa videoissa. Minä olin Kyndi. Vöp. Nähdään siis tulevissa videoissa. Moi! Me.